Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden futisuutisvideon pariin. Tänään me tullaan jälleen viime futisuutisen tapaan keskustelemaan kolmesta pääaiheesta. Tullaan puhumaan Frenkie de Jongista, Enzo Fernandesista sekä Kylian Mbappesta, kyllä vaan. Siitä ei ole kauan aikaa, kun me viimeksi todettiin varmaksi, että Kylian Mbappen siirto Real Madridiin on varma. Taas kerran tilanteet on muuttuneet, en sano, etteikö se tapahtuisi missään nimessä, mutta meillä on taas kerran niitä vastakkaisia asioita, mitkä saattaa olla tämän siirron tiellä, ja tänään me tullaan kertomaan niistä. Mutta sitä ennen puhutaan eka Enzo Fernandesista, eli nuoresta argentiinalaisesta Chelsean keskikenttäpelaajasta. Varmasti moni muistaa tämän pelaajan vuoden 2022 Qatarin MM-kisoista, joissa hän loisti Argentiinan paidassa. Ja oli kerta kaikkiaan yksi Argentiinan parhaista pelaajista. Teki muutaman, ainakin yhden komean maalin ja oli kerrassaan, se oli just se, mitä nuorelta keskikenttäpelaajalta tarvitaan. Intohimoa, kovuutta ja totta kai sitä taitoa. Hän edusti silloin Benficaa, mutta Chelsea päätti tuolloin, että he pistävät kaiken peliin Enzo Fernandesin hankkiakseen. Ja maksi lopulta huimat 120 miljoonaa euroa Enzosta ja niinpä Enzo muutti Lontoossa. Ja nyt pari vuotta myöhemmin hommat ei ehkä hetkonen, eikä siitä ihan pari vuotta. Sanotaan näin, että vähän yli vuosi myöhemmin hommat ei ole nyt, ne ei ole ehkä mennyt ihan niin hyvin, mitä Enzo Fernandes ajatteli. Eli viime kauden päätteeksi Chelsea taisi olla Valioliigassa, oliko se 11 vai 12. Mutta kuitenkin otetaan huomioon, että se on seura, joka on maksanut pelaajista viimeisten vuosien aikana useita satoja miljoonia ja yksi kuitenkin suurimmista seuroista maailmoissa. Eli missä nimessä ei mikä hyvä tulos. Tällä hetkellä he taitavat olla Valioliigassa sijalla 11. Eli myöskin tämä kausi, kun Chelsea on saanut uudelta puhtaalta pöydältä aloittaa uuden valmentajan Mauricio Pochettino alaisuudessa, niin siltikään tämäkään kausi ei ole mennyt hyvin. Ja totta kai täytyy antaa aikaa, koska Chelsea on tällä hetkellä, siellä on paljon nuoria pelaajia. Se on fakta ja he ovat tulleet Chelseahin vasta viimeisen parin vuoden sisällä. Mutta silti, ottaen huomioon, kuinka paljon heillä on budjettia, niin silti tämä on ihan katastrofimainen tulos. Ja totta kai Enzo Fernandes varmasti on pettynyt, koska hän haluaisi pelata mestareliigassa. Tällä pelillä Chelsea ei tule pääseen ensi kaudellakaan, välttämättä ollenkaan, tai todennäköisesti ollenkaan europeleihin. Niin se tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä huhuja on liikkeellä, että Enzo olisi valmis FC Barcelonaan, anteeksi, nyt piti sanoa näin, että Enzo olisi valmis siirtymään pois Chelseastä, ja olin vasta tulossa siihen, että hän on haikaillut tällä hetkellä hieman Barcelonan perään, eli huhuja on liikkeellä, että Enzo haluaisi pelata FC Barcelonassa, hän haluaisi jälleen kerran olla uusi argentiinalainen Barsaa edustava pelaaja, joka voisi saada hyvin valoisan tulevaisuuden. Mun on pakko vaan kyseenalaistaa tällä hetkellä, että en mä tiedä, onko se Barsakaan tällä hetkellä ehkä se paras ratkaisu. Toki se tarkoittaisi sitä, että todennäköisesti ensi kaudella Enzo pääsisi mestariliigaa pelaamaan, jos hän Barsaan siirtyisi, mutta en usko kyllä, että välttämättä Barsakaan olisi se huippuseura, mihin Enzon tällä hetkellä kannattaisi siirtyä. Ja sit hei, Enzolla taitaa olla sopimusta Chelsean kanssa, jos en ihan väärin muista, niin 2030, se oli joku 32 vuoteen saakka, eli vielä 8 vuotta pitäisi Chelseassa jaksaa, niin siinä mielessä mä en näe kauhean todennäköisenä tällaista siirtoa, tai sit Barsan pitäisi oikeasti maksaa tosi suuri summa Enzosta, koska Chelsea ei Enzosta tule halvalla luopumaan, se on ihan varma juttu. Joka tapauksessa nyt Enzon agentti on kiistänyt nämä huut, että Enzo ei haikaile muihin seuroihin. Hän totta kai haluaisi pelata mestariliigassa, mutta on varma, että seuraavien vuosien ajan, kun tämä nuori joukkue tottuu pelaamaan yhdessä, niin sitten he kyllä pääsevät jossain kohtaa mestariliigaan ja pääsevät sinne Valioliigan huipulle. Näin siinä voi hyvinkin tapahtua ja toivon totta kai Enzolle kaikkea parasta, sanotaan näin. Sitten hypätään ekasta keskikenttäpelaajasta toiseen keskikenttäpelaajaan, eli puhutaan FC Barcelonaa edustavasta hollantilaisesta Frenkie de Jongista. Vähän ikäviä uutisia, mä en pidä ollenkaan tästä, mitä mä tuun nyt sanoon, enkä usko, että muutkaan Barcelona-fanit tulee pitämään. Tällä hetkellä näyttää siltä, että Frenkie de Jong on valmis lähtemään Barsasta tänä kesänä.
eli kesällä 2024. Miten ihmeessä me ollaan päädytty tähän tilanteeseen? Se on äärimmäisen hyvä kysymys. Kesällä 2019 Frenkie de Jong siirtyi loistavan kauden jälkeen Ajaxista Barcelonaan 86 miljoonalla eurolla. Tämän piti olla kaikin puolin, kaikille osapuolille aivan unelmasiirto. Eli Frenkie de Jong Ajaxin kasvatti. Ajax on tietyllä tavalla hyvin barsamainen seura, pelaa samanlaista tiki-taka-jalkapalloa. Nuori pelaaja, Barça-fani Frenkie de Jong oli aina halunnut pelata Barsassa. Ja sitten Barcelonan paidassa totta kai, sanotaanko näin, että sitä menestystä ei ihan hirveästi ole tullut, eli pari kautta myöhemmin Messi joutui jättämään Barcelonaa, ja se tarkoitti sitä, että Barça oli kyllä, se oli hyvin kuiva seura seuraavien kausien aikana, mutta viime kaudella Barça onnistui sen La Liga-voiton voittamaan pitkästä aikaa, ja se oli itse asiassa eka kerta, kun Frenkie de Jong voittaa La Ligan, mikä on sinänsä jännä, koska Barça kuitenkin on yleisesti historian saatossa ollut aika kestovoittaja La Ligassa Real Madridin ohella, niin siinä mielessä uskon kyllä, että Frenkie de Jong on pettynyt. Frenkie de Jongille on luvattu, että Barça on yksi maailman parhaista joukkueista, se tulee rakentamaan kilpailukykyisen joukkueen, näin ei ole tapahtunut. Toki, jos jotenkin ihmeen kaupalla Barça pystyy tänä keväänä menestymään Mestariliigassa, niin ehkä sit Frenkie de Jong on silleen, okei, kyllä tästä vielä jotain tulee, mutta jos ei, niin mä uskon, että siinä kohtaa, koska Frenkie de Jong on kuitenkin niin lahjakas pelaaja, että mä en yhtään epäilisi, että hän haluaisi etsiä uusia haasteita uusissa seuroissa, ja nyt on tullut jo vähän niitä huhuja, että hän olisi kiinnostunut siirrosta joko Manchester Cityin tai Arsenaliin, ja jos Pep Guardiola saa sauman hankkia Frenkie de Jong, niin ehkä hän tulee kyllä sen käyttämään. Mulla on semmonen ajatus. Arsenal, mä en tiedä olisiko Arsenalilla varaa, mutta Frenkie de Jong sanoi, että nuorena poikana Barcelonan lisäksi hän kyllä ihannoi myös Arsenalin pelityyliä. Ja se voisi olla kyllä ihan siistiä nähdä Frenkie de Jong Arsenalin paidassa. Ei siinä, se ei missään nimessä olisi mikään huono vaihtoehto, mutta on tää silti Barça-fanien korville varmasti hyvin surullista kuultavaa. Frenkie on kuitenkin, se on oikeasti mukava, hyvin sympaattinen kaveri, joten siinä mielessä, ja todella hyvä pelaamaan, lahjakas ja edelleen seminuori, niin hänestä ei kyllä missään nimessä haluaisi luopua, se on niinku ihan selvä homma. Pari vuotta sitten Barça käytännössä pakotti Frenkin lähtemään ihan vaan sen takia, että saisi Frenkistä paljon rahaa, näin ei kuitenkaan tapahtunut, koska Frenkie de Jong piti asemastaan kiinni, mutta nyt tämä homma on vaihtunut ehkä vähän päälaille, eli Barça haluaisi pitää Frenkie de Jongin, mutta de Jong haluaa lähteä, ja totta kai tässä tapauksessa, koska Barça tietää, että se saa de Jongista paljon massia, niin todennäköisesti tulee myöskin tämän sauman käyttämään ihan vaan senkin takia, että Barça pääsisi vähän helpottamaan tätä omaa taloustuskaansa. Tämmönen uutinen tähän väliin, surullista kuunneltavaa, mutta mennään eteenpäin. Ja tää seuraava uutinen saattaa olla sitten taas Real Madrid-faneille ehkä vähän semmoista katkeraa kuunneltavaa. Ja nyt taas voi olla, että kun tämä video tulee niin, että uusia uutisia tähän Mbappé-tilanteeseen on tullut, se on hyvin paljon mahdollista, joten nämä asiat, mitä mä nyt tässä sanon, voi olla, että asiat on taas liikkunut suuntaan tai toiseen, mutta joka tapauksessa tuossa vähän aikaa sitten aika lailla monet uutislähteet julkisti käytännössä varmaksi, että Mbappé tulee Real Madridiin tänä kesänä siirtymään. Vihdoin ja viimein se kissahiirileikki loppuu ja Mbappé tulee valitsemaan valkoisen paidan päälle. No, niin kuin sanoin aluksi, ei missään nimessä ole mahdotonta ja edelleen näen sen aika todennäköisenä, on hyvin todennäköistä joka tapauksessa, että Mbappé tulee Realista lähteen. PSG:stä lähteen, ja Real on se seura, mihin hän on aina halunnut, kun kaikki sen tietää. Mutta sitten se kysymysmerkki. Iso kysymysmerkki tässä asiassa on se, että Mbappen vaatimukset on kerta kaikkiaan, ne on niin suuria, että en mä tiedä, että suostuuko Real niihin. Eli tällä hetkellä Real on valmis tarjoamaan, tai huhuissa on tarjottu, että Real tarjoisi 50 miljoonan euron allekirjoitusbonusta Mbappelle, koska tosiaan siirtosummaa Realin ei tarvitse maksaa. Se on selkeää. Ja sitten palkkaa, oliko se 25 miljoonaa vuodessa. Eli tavallaan ei sen enempää, koska PSG:ssähän kuitenkin tienaa noin 70 miljoonaa tällä hetkellä kaudessa. Eli palkka putoisi aika paljon, mutta Real pitää huolen siitä, että yksikään pelaaja ei tienaa liikaa, koska muuten se hierarkia menee ihan, muuten tulee sitä hierarkiaa, että toinen pelaaja
tienaa paljon enemmän kuin toinen ja sitä Real ei halua. No Mbappen vaatimus on allekirjoitusbonuksena 120 miljoonaa euroa ja palkkaa vähintään 50 miljoonaa kaudessa. Jos nämä ehdot täyttyy sekä lupa siihen, että hän saa edustaa Ranskaa olympialaisissa heinä-elokuussa, niin siitä Mbappe varmasti siirtyy Realiin. Mutta tämä on iso juttu, koska se tarkoittaisi sitä, että Mbappe tienaisi ainakin 2 kertaa enemmän kuin Vinicius Junior. Elikkä en mä nyt ehkä näe, että Mbappen, ehkä se, mä uskon, että heti loisi semmoisia tietynlaisia jännitteitä Real Madridin pukukopissa, että okei, tossa nyt on se pelaaja, joka tienaa ihan älyttömästi enemmän kuin me kaikki muut. Ja Mbappe totta kai on suuri tähti, mutta Real Madrid on joukkue, ja Real Madridin tapauksessa joukkue on aina isompi kuin yksi pelaaja, joten mä uskon, että tää tulee olemaan se hankaluus. Ja vaikka Real haluaa saada tämän diilin loppuun, koska Mbappe on kuitenkin yksi maailman parhaista pelaajista ja varmasti tulevaisuudessa tulee olemaan se paras. Mä en usko, että siitä on epäilystäkään, mutta silti tämä on iso kysymysmerkki, tämä palkka ja nämä Mbappen vaatimukset. Ja mä uskon, että se oikeasti voi tulla esteeksi. Mutta en mä kyllä usko, että Liverpoolilla voisi olla varaa näihin Mbappen vaatimukseen. Barsalla nyt ei ainakaan varaa, jos sellaista nyt voidaan edes puhua. PSG:llä on varaa, mutta se, että haluaako Pappe jatkaa PSG:ssä, mä en usko. Mä veikkaan, että tää on se vika mahdollisuus Mbappelle oikeesti lähteä, koska ensi jouluna hän täyttää 26. Ja musta tuntuu, että siitä oli hetki. Hetki sitten Mbappe oli 17-18. Elikkä kyllä se nuoruusvuodet alkaa tietyllä tavalla olla ohi, ja nyt tulee se ehdoton prime-aika, mitä Mbappella urallaan on. Se on niin kuin ihan selvä juttu, ja hänen pitää nyt miettiä tarkkaan, mitä tehdä. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Asiat on voineet liikkua nyt jo jonnekin. Toivottavasti piditte tästä videosta. Jos teillä on jotain uusia uutisia Mbappesta, niin ei muuta kuin tonne vaan kertomaan ja tai jotain mietteitä. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata. Me nähdään. Nyt se on. Moi!